Hänhän on niin kuin tyyppinä aika härski ja hävytön ja siis jollakin tavalla epäkohtelias ja töytäilevä ja mikään ei pysy kontrollissa ja reagoidaan suurin piirtein väkivaltaisesti aivan arkisiin tilanteisiin. Ollaan rahattomia ja ollaan melkein pohjalla ja sitten kun saadaan rahaa käsiin, niin alkaa semmoinen metelöinti ja semmoinen räyhääminen. Hänen olemuksessa on jotakin sellaista, joka herättää kysymysmerkki, että voiko vähemmälläkin pärjätä. Sekapäinen romanttinen sukeltaminen, joka ei koskaan tuota mitään tulosta ja semmoiset sukulaisuussuhteet, jotka ovat vähintäänkin hämärät, eli peräti perversit, niin niissä on jotakin aivan erityistä sanomaa meidän rikkinäiselle ajallemme. No olisi ihmiskunnan vahinko, jos hänet pantaisi psykiatrille.